Mä tykkään värittää taas kirjan kuvia taikuudella. Mäpä näytän teille jotakin. Ja katsokaa, kirja on palautunut täysin ennalle. Hienosti tajuttu se. Tämä esitys on suunnattu erityisesti alakouluille ja se tukee suoraan koulun lukutaitotyötä ja opetussuunnitelmaa. Näytän oppilaille, miten lukeminen voi kehittää lähes supervoimaa keskittymiseen ja ajatteluun. Taikuus, tarinat ja huumori auttavat oivaltamaan, miksi kirja voi antaa enemmän kuin kännykän ruutu. Kuka haluaisi olla viisaampi kuin teidän vanhemmat? Kuka haluaisi olla viisaampi kuin teidän opettaja? Voitte laskea kädet alas. Mistä sitten kirjoja saa? Kirjastosta, aivan totta. Tavoitteena on, että esityksen jälkeen mahdollisimman moni oppilas haluaa tarttua kirjaan. Tässä kävikin se silleen, että mä menin heti kirjastoon ja mä lainasin lisää niitä taikakirjoja. Tää on mun unelmatyö. Mitä jos teidän ehkä kiinnostaisi alkaa isona suosituksi tubettajaksi? Ootteko te ihan varmoja? Okei, teidän vastuulla, kokeillaan. 1, 2, 3, makkarabox! Ja katsotaan, ja noppa on hävinnyt kokonaan laatikosta. Jos haluat tämän esityksen kouluunne, ota yhteyttä ja katsotaan teille sopiva päivä.